Sen vetää, puskee kuitenkin pallosta ohitse, taustalta tulee Malundama ja vielä Irvin pääsee paikkaan ja sijoittaa tolpan kautta sisään. Se sitten tolppa sisään, kaikki tästä Kalle Katz puskee ohi pallosta ja siitä Ilves ei saa purettua Lee Irvin. Hyökkäys tyssää jälleen, vähän yli puolen kentän joukkue pääsee, sitten ei enää löydykään syöttöpaikkoja ylöspäin. Auviselta nyt hyvä puhkaiseva syöttö Irvinille. Irvin lähtee itse etenemään. Saako jalkaa vapaaksi? Ei saa. Hernandez. Ja siitä tulee rangaistus. Potku Rudakov maalilla. Irvin lähtee kovaa vauhtia. Laukomaa ja laukoo kovaa. Rudakov vahvistaa hienosti, mutta verkon perukoille. Lee Irvinin kauden toinen maali. Avaa hakan maajalla. Leikkaa keskustaan. Hakeeko laukausta? Ei hae. Pelaa Irvinille. Irvin laukoo matala takanurkkaa kohti ja se menee maaliin. Kaudelle. Ja jos joku epäili Hakan hyökkäjien maalin tehokkuutta. Toista keltaista nyt Makario Hinklaver. Huono jatko alaspäin tai huono haltuunotto. Sieltä Reitalla lupa tulee. Irvin lähtee vauhtiin, vetää matalan ja vetää kauniin maalin. Siinä on tilanteessa pallon eteen ja Lee Irvin kauden neljäs maali. Jason harhauttaa, meneekin päädy kautta, syöttö keskelle ja kas näin Lee Irvin. Ja kaudenkaan enää parempi olla. Siinä on oikeastaan koko klubin keskikenttä. Menee vielä Sherusta ohi, leikkaa boksiin ja sitten tulee kotijoukkueelle rangaistus. Potku taisi olla Robin Sid, joka tuosta ohi mennen kilauttaa Sarokostasta Koiville. Ja kotijoukkue 99 senttiä. Irvin vauhtiin, Irvin hassuttaa Henrikssonia ja iskee tilanteeksi 3-1. Varmaakin varmempi rankkari joku voisi sanoa. Ja kotiyleisen tunnelma. Tänään 2-1 maalin iskijänä. Nyt sitten tulee Haka ja siinä on paikka! Siinä on paikka ja Lee Irvin kauden 7. maali. On Hakan hyökkäys. Hyvä petaus siihen ja Irvin pääsee pallon pysyttämään. Rochesson, hänellä on paljon tilaa. Saako pelattua maalille? Kyllä! Ja näin onnistuu jälleen Lee Irvin. Pelaa maalin eteen ja nyt on sellainen syöttämistä. Lee Irvin ei tarvitse paljon sitä negatiivista palautetta antaa. Tulee suoraan siihen kuin tarjottimelle ja on myös hieno tuo. Tämä linjaa vastaan Saro Kostas tökkää palon Irvinille. Irvin laukoo ja tästä vapaa potku Hakalle, koska hyöty ei riittävän suureksi näy. Ja nyt se rike oli sitten Saro Kostasia kohtaan ihan oikea rike. Pelaajaa muurissa lupa annettu. Irvin laukoo etu nurkasta ja on maalissa. Niin Irvin tekee kauden Hakan sivuilla, että Haka ei Lee Irvinistä irti päästä mistään hinnasta. Suomesta ei sellaista rahoitusjoukkuetta kentällä nähdään. White haastaa ja siihen joutuu tarttumaan kaksin käsin kiinni. Sen jälkeen on peli pelattu. Tämän ottelun viimeinen tilanne hyvin todennäköisesti tulee tästä. Keskitys boksiin, Irvin jatkaa ja Haka johtaa 3-2. Lee Irvin puskee pallon verkkoon eikä nouse erikyön lippu, joten Haka tämän ja Lee Irvinille ottelun toinen osuma. Se pysyy kentällä ja erinomainen keskitys sieltä Logan Rogerson ja nyt oikealta laidalta tulee. Parisen minuuttia. Irvin pääsee boksissa kääntymään. Syöttää Whiteille. White pääsee laukumaan. Hirveä hässäkkä Ilveksen maalilla. Mitä tapahtuu? Ja lopulta pallo menee maaliin. Maalintekijänä Lee Irvin. Ei ole ensimmäinen kerta tällä kaudella, kun viimeisellä vitosella Haka nousee johtoon pelissä. Kääntyykö Pirkanmaan herruus vakuuttavasti tällä kaudella Hakalle? Sen Rochester, pallo pääsee ohittaa Rennesin, maalin eteen, Rudakov jälleen loistava torjunta ja nyt pallo pilkulle, Rochester saa jaloilleen ja tästä on aineksia ollut, korttikin nousee. Lee Irvin vauhtiin oikean jalan, laukaus maaliin ja Haka nousee tasoihin. Tahtoa laatua niin tuuletusosastolla kuin Purme pelaa Irvinin puolittain karkuun. Tässä riittää Irvinin nopeus, mutta Irvin laukaa tolpan kautta sisään. Upea laukaus Lee Irviniltä kaudella kaudella. Hurjilla teholla operoi kyllä Lee Irvin tässäkin ottelussa. Rankkari sisään ja nyt yläkään Donaldo Anska, Tino Purme, vaihtopelaajat petaavat paikan.
kyllä ainesmerkkejä ollut. Rogerson tiputtaa Irvinille, joka saa jatkettua takaisin laukon Rogersonille. Irvin laukoo Vasurillaa pallon maaliin! Kimmoke kautta menee ja näin Lee Irvin iskee jo kauden 15 ja Haka johtaa tätä ottelua 1-0. Kolmatta kertaa tällä kaudella Lee Irvin osuu Interin verkkoon. Toinen jakso puolivälissä, kun Scotti hyökkää ja iskee. Kimmoke siinä tosiaan näytti olevan. Uuteen seuraan, sen seuran kulttuurin pelaajiin, ihan kaikkeen, mutta sitten kun homma alkoi pyörimään, niin alkoi peli toimia. Ja nyt on Irvinillä salva, lähtee ampumaan laasurilla! Mikä kuti! Irvin on sitä itse vielä käynnistämässä. Rikoisee kumppanille Logan Rogersonille, joka on niin monta maalia hänelle tällä kaudella. Don Woodin lisäksi pois. Nyt puolestaan tulee Irvin ja kääntää vasurille ja takanurkassa soi! On se hämmentävä ukko! Tämä Lee Irvin! Katsokaa, miten pitkästä avauksesta Irvin hassuttava idiopään on pieni kulma, mutta pystyy ohittamaan Östin. Ja kauden 17 maali näkee päivän valon upealla yksilösuorituksella.